Nyt jos saisi aikaiseksi. No niin, moikka moi! Me tultiin tälle yhteistuumin tekemään tämmöinen pikapostaus. Elikkä siis näistä mä oon nyt täällä viikonlopun täällä Helsingissä Hiusmalli-jutuissa, niin kuin mä kerroin blogissa aiemmin. Ja me nyt Oonan kanssa tultiin yhdessä postailee ihan Oonan tiedotusasioita ja mä teen sitten myöhemmin vielä koosteen kasaan sitten tästä koko viikonlopusta. Eli tosiaan tänään on lauantai, eli huomenna on vielä yksi näytös. Niin siitä sitten laitan mun assistentin kuvaamaan. Mutta silloin teille vähän ilmoitusasiaa kautta kysyttävää. Joo, siis mä oon pitkään miettinyt sitä, että mä haluaisin aloittaa niinku oman videoblogin. Mutta koska rakas YouTubemme, niin kuin olette jotkut varmaan huomanneet, Ajaa junalla suoraan meidän anaaliimme. niin se on ruvennut tekemään yhteistyötä Googlen kanssa, ellei se on niinku aikaisemmin tehnyt jotain omaa yhteistyötä. Googlen. No, ihan sama, mutta se Google Plus juttu. Mikä helvetti se on? Miksi? Miten? Ja me ollaan niinku tapeltu tässä nyt niinku illan aikana niinku aika pitkään siitä, että mulla siis on 2 tiliä tai sellaista, niin me ollaan molempiin tai toiseen aluksi yritettiin saada mulle semmonen niinku videotili, että siihen ei tarvitse niinku etu- ja sukunimeä. Niin jos tarvitsee. Niin, että jos teitä niinku kiinnostaa yhtään niinku kuunnella mun höpinöitä, joista varmaan puolet ei ole mistään niinku kotoisin, niin please laittakaa tänne kommenttia, olkaa kilttejä, että miten voi saada semmoisen tilin, että mä pääsen pälättämään omia potutuksiani, näin lievästi sanottuna, tänne YouTubeen ja omia... Kyllä mun tilillä voi sanoa vittu. Mut siis muutenkin niinku, omia mietteitäni, että se olisi niinku tosi kiva saada silleen oma tili ja päästä tekemään niinku omia videoita. Ja sieltä tulee löytymään oikeasti järkevämpää se osusta kuin mulla, koska mä voin sanoa, että... En nyt menis vannomaan. No... mun pitää vissiin näyttää sulle muutama video, mutta tosiaan mun ei siis tosiaan Oonalla on jotain järkevääkin sanottavaa. Mä oon sitten taas tämmönen... Että ihan jos niin kun asioihin perehtyminen ja tämmönen niin kun mielenkiintoiset mielipiteet ja tämmöiset kiinnostaa, niin mä laitan moneen kertaa kyllä mulle niin kun omaan blogiini linkkiä sinne. Sitten kun me saadaan se tili valmiiksi, joskus joku vuosi jollain. Eli jos te tiedätte nyt jotain, niin kuin millä sen sais, niin meillä on siis 247 aikaa tässä nyt niin kuin pyöritellä sitä, koska me ollaan molemmat tietenkin Harjussa, niin siellä on aikaa sitten väsätä sitä kaikki illat sitä tiliä, jos ei se nyt meinaa millään onnistua. Anni koira. Meidän mursu tuli tähän viereen. Meidän vieraileva tähti. Kun mä saan tän... Tosiaan vieraileva tähti. Siellä se on. Ruskea labradori maastoutuu mattoon. Mutta... Me maastoudutaan sohvaan. Joo. Niin olisi oikeasti tosi ihanaa, jos mä saisin niinku itselleni sen YouTube-tilin ilman sukunimiä. Niin mä saisin tehdä niinku omia videoita just niin kuin mä äsken sanoin. Ja Tietysti minä saatan joskus vierailla. vierailla. Tai sit mä vierailen Elisan näissä blogivideoissa. Se on tällä hetkellä ainakin aika todennäköistä. Joo, jos se mennä. On niin piarasit sä. Kato nyt. Hyi helvettiin. Ja siis hetkellisen itseni kokoamisen jälkeen palaamme asiaan. Kaasukammio on ohi. Tosiaan Onalle yritetään saada nyt omat tilit ja tällaiset, ja se vierailee täällä mun luultavasti ja mitäs muuta? Todellakin. Niin siis huomenna kun on vielä se yksi näytös, niin saadaan varmaan jonkinlainen kooste sitten koottua kuvista ja videoista, mitä me ollaan nyt otettu. Että
ei hirveästi viittitä laittaa pätkinä sinne, että laitetaan sitten niin aika lailla kokonaisena. Laitetaan sitten kokonaisena, kun mä saan sen valmiiksi. Ai Suli. Mutta joo, näihin haisuihin ja tunnelmiin välttää tää ja katsellaan sitten, että milloin mä saan aikaiseksi tuossa tehdä jotain. Joo, ja please olkaa kilttejä ja auttakaa meitä idiootteja. Auttakaa blondeja häidässä. Okei, blondia ja sit jotain. Yes. Oot jo. Blondia ja pelleä. Mä oon se, kenellä on ne pellemeikit tänään. Tapellaan ton videon ulkopuolella. Joo. Mutta joo, palaillaan.